Siinä on Nakke. 9 vuotta sitten näin YouTubessa Nakesta videoita. Nakke osaa. Hyvä poika. Tosin Nakke ei kyllä ihan niinku käskemällä puhu, että jos mä tässä sanon, että hei Nakke. Hei Nakke. Niin ei se niin vaan puhu. Mutta täällä on Naken. Mitkäs te olittekaan? Miksikä teitä kutsuttiinkaan? Oliko niinku pappa ja... Mamma ja pappa. Mamma ja pappa. Tapsa ja Pirjo. Teillä on ollut Nakke, oliko 23 vuotta? No kohta 23 vuotta. Keväällä tulee 23. Kyllä. Nakessa on se erikoista, että se puhuu aika paljon enemmän kuin monet muut samaa rotua olevat papukaijat. Tämän kerran kuussa joudutaan nostamaan aina mattoja. Me käydään ryhmäostoksilla. Ostetaan 10 kappaletta mattoja. Sako! Onko tämä kylppäri niin kuin sellainen Naken lempipaikka vai? On. Joo. Siellä se on sen paratiisi. Sinne ei ole mulla kauheasti samaan aikaan asiaa. Et me joudutaan niinku vuorottelemaan sitä, että kumpi meistä on siellä. Joo. Mä joudun ostamaan Naken pois, kun mä menen sinne. Se ei tykkää, mutta mä otan Naken kyytiin näin ja mä saan sen. Kato, voi. Niin, mama auttaa. Joo. Minen. Katokko se tulee sieltä. Mene. Eikö ne elä hyvin vanhoiksi? 5-60-vuotiaaksi. Joo, eli tässä ollaan niin nuoria poikia vasta. Joo, se, että näistä just se 5-60-vuotiaaksi, sitten sieltä tulee se, että jollei turaa itseään, katoa tai, joo. Katoa tai tota, jollain tavoin turaa se, että se popsi porkkana, se on se kaikkein tunnetu se, että odotetaan, että tulisi se miljoona katsojaa. Että no mitäs Kiro sanoi ja se sanoo. Niin. Että, meillä on se, että se sanoo, että rakas, anna pusu. Oi, osaako se sen vai? Joo. Oi. Ja sille ei yhtään Kiro sanaa. Nake sanoo vuh vuh. Kun se näkee koirankin, niin se sanoo, mitä koira sanoo. Ja sit se sanoo vuh. Tunnistaako se tunnistaa. Koiran? Kissa se ei tunnista, vaikka se sanookin miau. Mutta no mitä kuuluu? Sieltä tuli. Mitä kuuluu? Ei se aina ihanaa ole. Että sit kun se rikkoo jotain, mitä sä et haluaisi, että se rikkoo. Ja sitten kun se on tämmöstä. Niin täällä on kaikki. Tämmöstä näin ja pöydän kulmat ja täälläkin. Täällä vähän aikaa. Mikäs viritelmä täällä? Täällä on... No siellä on meidän juomakaappi. Täällä on vaneri edessä. Ja siihen on pakko laittaa, muuten se avaa sen. Mulle oli pettymys. Kesä 71. Korkkaamaton Nakke on. Oi. Nakke on tuosta purrut tuota korkkia. Mulla on tarkoitus, että mä vien alkoon tänne, että kelpaako jonnekin näytille. Oi ei. 50 vuotta vanha Nordfors-pullo. Mä oon jänniä, kun nää on vähän tämmösiä ikäviä juttuja, mut jotenkin mun sydän on vaan niin jotenkin Naken puolella, että mun mielestä... Mä... Kato, siellä nyt Nakke yrittää heti, heti innostu. Se on heti, niin, se on... heti tulossa sinne. On pellettivalikoima ja on hirssiä. Tuolla on pellettiä. Tuolla on herkkuja. Maistuuko? Ei nyt. Se on hirveen nirso. Okei. Okay. Vaikka sä annat sille herkkuukin, niin se on tästä herkkuu koska vaan. Sielläkin Nakke niin hienosti kiipeä no niin. Sinne. Wow. No, se on normaali reitti tuolla. Onko? Joo. Kuulin, että teillä olisi sellaiset kärryt, missä te työntelette Nakkeen. Se on ihan kiva, Nakke tykkää, se pääsee ulos. Moi! Eikö se ollut näin, että jos me asennetaan tähän vaikka kamera, mennään tonne juomaan kahvia, niin sitten Nakke voi alkaa täällä huutelemaan? Joo. Me kokeillaan sitä, ehdottomasti kokeillaan. Selvä. No niin, heti kun me alettiin laittaa täällä kakkuja ja kahveja, niin alkaa huutelu. Onko se ihan yleistä, että... Se on yleistä. Rakkaana osu! Nakke odottaa! Mamma juo kahvia. Loppu. Sanoiko se loppu? Joo. No. Sehän on niinku ihan kuin radioliikennettä. Koira sanoo. Koira sanoo vuh vuh. Mitä Nakke sanoo? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Okei. Okay. Aivan kiitos, hyvä. Mitä koira sanoo? Elä nyt rupee tankkaamaan. Tää on just se, että mennään nurkan taan, niin sitten alkaa höpötyksi. Mitä Nakke sanoo? Mitä kuuluu? Kiitos, hyvä Nakke. A, mites Nakke nukkuu? Makkarissa. Onko se teidän kanssa vai? Mun ei, vieressä. Ei ole häkissä? Ei. Ai jaa. Se nukkuu tommosella puulla, mikä teepuulla.
Joo. Siinä aina. Siinä se nostetaan siihen sängyn viereen ja siinä se nukkuu aamuun asti. Paitsi että aamuyöstä isäntä siirtää sen toiselle puolelle, jos halutaan nukkua pidempään, niin se nukkuu siellä puolen pidempään. Muuten se herättää mut aikaisin aamuna. Hyvää työtä, Nakke. Tämä oli tässä. Noniin. Kiitoksia. Hello.